Mulla on suuri ilo kutsua lavalle meidän Rakkauden nukkaa runokilpailun voittaja. Tämä kilpailuhan järjestettiin yhteistyössä Ylen ja Pilot-kustannuksen kanssa. Ja voittajan runo, tämmönen kokoelma tulee nyt ulos 29. Ja kutsuisin nyt voittajan tänne. Eli Kissi, ole hyvä. Annetaan iso käsi. Joo, mulla on allergia noita mikkistandeja kohta. 3 runoa, jotka tulevat, en mä muuten ihan tarkkaan muista, mutta ilmeisesti kaikki on siinä kokoelmassa sitten. Lähdetään tämmöisellä runolla kuin Extraterrestrial, ET Phone Home. Miksi minun pitäisi tyytyä istumaan pelkääjän penkillä, kun isot pojat leikkivät hienoilla leluillaan? Vain siksikö, kun olen nainen? Miksi minua katsotaan kuin kummajaista, kun puhun kuutiotilavuuksista ja alustoista ja jousista ja koneen zippaamisesta ja turbon penkittämisestä? Minkäs minä sille voin, ettei minulla kasva parta ja että minulla on vääränlaiset vehkeet? Onko oltava äijä, että saa nauttia edessä aukeavasta autiosta valtatiestä ja siitä, miten penkin selkänoja imee, kun oikeassa nilkassa pyörähtää kuulalaakeri ja pedali painuu vielä tuuman kohti lattiaa ja iso kone murahtaa nokalla kuin teräsleijona? Kun asfaltin musta joki juoksee renkaiden alla ja nopeusmittarin neula kiipeää riemastuttavan kauhistuttaviin lukemiin. Kun on oltava läsnä, elossa ja keskittynyt. Kun on antauduttava kaarteen imuun ja uskallettava tarjota koneelle vielä hiukan korkeaoktaanista. Kun tien pintaan palava kumi on paras parfyymi ikinä. Ja kun miltei lentää. Sitten toinen tämmönen, asenneruno. Epätäydellistä. Sinä halusit minut ruusuksi maljakkoon hohtamaan, muistamatta tai välittämättä siitä, kuinka lyhyt leikkokukkien elinkaari on. Sinä halusit minut pokaaliksi palkintokaappiin, vaikka minunlaiseni sietävät huonosti happetonta tilaa. Sinä halusit minut päivällisille näyttelyesineeksi ja likirivoksi puheenaiheeksi poikien saunailtaan. Etkä sinä koskaan tajunnut, että minä kirjoitin auki jokaisen sanasi ja peilasin niitä rakkauttani vasten. Ja aina se kuva oli vajaa. Hae sinä näyttelyvaimosi muualta. Minä elän ja hengitän sanoja niin kuin ennenkin. Ja olen sopimattomuudessani täydellinen. Ja otetaan sitten semmonen, mikä on oikeasti rakkausruno, niin kuin teemaan sopii. Sanomatonta. Sinä et ole suurten sanojen mies. Kuulisin minä useamminkin sen R-sanan. Mutta kun on kylmä, sinä laitat pyytämättä minulle penkin lämmittimen päälle. Sinä ymmärrät minun oikkuni ja otat minulle nauhalle amerikkalaista vapaapainia ja muutkin eläinohjelmat. Ja annat minun joskus olla veemäinen ämmä. Etkä sinä silti arkaile panna minua ojennukseen, kun on sen aika. Niin. Et sinä ole kaunopuheisin mies maailmassa. Mutta sinä olet minun. Ja sinua minä rakastan. Kiitos.